merkittää, ottaisiko asiakaspalvelus. Ai juupeli, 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 kyllä nyt kohta pallaa tyt. Herma pallaa kohta. Mitä? Tiedätkö tyt, paljonko kello on tyt? Tiedätkö yhtä? Mä olisin nimittäin tyt polttu pärsit työnne, koska minä oon täällä oottanut aika pitkään. Ja nyt tyy vasta suotettu tuolle paikan pialle. Minä täällä oottanut kuule puoli tuntia teille ketten näkynyt. Minun lähtöstys. Tiedätkö mitä? Minä oon tilannut salaoja tarvitse. Teleskooppirenkaat pitää olla
kärsi. Niin, onko tämä selvä asia? Pitääkö nurkkia nostaa? No hyvä, oot ymmärtänyt asia. Voitte laittaa minun tilille, laittaa se raha tulemaan, mitä minä tästä hyvitän itselleni, koska minulla ensi kesänä alkaa siellä semmonen se salaojaputkiremontti. Ja sen takia minä olin tilannut tilauksen. Tämä tilaus on tehty 15.9. Ajattelin nyt, kun se kyyti tuli, että tuota minä laitan tuolle mökille. No tuolla Hirvaskankkalla minulla mökki on, niin, tuota, niin minä aloitan sinne nämä kaikki putket, säätöputket, kannet, kaivot, salaja, kaivot, tarvikkeet, ynnä muuta, niin minä laitan sinne Hirvaskankkaan mökille valaminoon siellä pressu ala valaminen, kun aletaan sitten ilman kanssa tekemään salaja remonttia siellä mökille. Niin, no nyt kävi tälleen, että eipä laitetakaan, kun oli väärät tavarat ja se on teidän syyt. Menkää Specsaversille. Minä sanon suoraan, menkää Specsaversille nää tutkimukseen. Ja pitääkö kuullakin tarkintaa? Käykää samalla raskistamassa kuulua, kun ette kuule, mitä minä sanon. Minä olen 83-vuotias, mulla näkyy ihan hyvä, minulla on kuulu hyvä. Ja minulla on hauka-aistit. Niin. Tuota. No. Mehän nyt tehdään semmonen juttu tässä näin, että... No Pertti tässä nyt miettii vähän, että... Mitä minä haluan, niin kyllä se menee kyllä silleen, että työ saatte antaa 100 € tästä vaivan näköpalakkaa. Ai minkäkö takia, no sen takia, kun minä ajan Äänekoskelle asti tänne Ilman kanssa. Ilmakin on vanha, niin eikä se jaksa kauan olla äijä ja minun pitää tämmöisiä asioita selvittää, kun et ymmärrä, mitä minä sanon, kun minä etten kuunut, mutta minä ei kukaan ei mitään tarkoitus selvittää, mitä sanoo. Pitääkö nurkkia nostaa? Niin, alkaa menemään kuoliin. Okay.
mennään tuonne kahvilla, tuossa vieressä on kahvila, niin parempi tulla rahaa kädestä antaa. Annatko video sen kädestä, että saa muistettu kahvit tuosta munkin kanssa. Tiipuudeppi tuohon kätteen, niin nostaako nyrkkiä? Nostaako nyrkkiä? No ei tarvii. Juu, no tuonne. Annapa tuonne rahaa. Kiitos. Niin me lähdetään tuosta Ilman kanssa nyt kahville ja sitten tietysti miten pitää toimia. Minun numero on siinä. Soittaa.